Kiitoksia Heina ja kiitoksia kovasti kutsusta ja mahdollisuudesta osallistua tähän ensimmäiseen yhteiseen sessioon keskittyen alueiden elinvoimatyöhön. Ja täytyy sanoa, että kun on itse saanut olla yli 30 vuoden ajan miettimässä suomalaisen koulutuksen ja osaamisen kysymyksiä, ja kun puhutaan uuden osaamisjärjestelmän luomisesta, niin tietysti ensimmäisenä se ajatus, joka tulee mieleen, on se, että tavallaan tehdään niin kuin ennenkin, eli mietitään sitä, että mitkä on niitä osaamisia, joita tulevaisuudessa tarvitaan. Ja se tarkastelutapa johtaa käytännössä siihen, että meillä on pitkä lista yksittäisiä sanoja, joista me sitten kiistellään, että kuuluuko toi sana siihen vai pitäisikö valita joku toinen. Mä oon kirjoittanut ja lukenut satoja semmoisia listoja vuosien aikana. Ja mä oon tullut siihen tulokseen, että se on täysin väärä tapa lähestyä sitä, että miten tulevaisuuden osaamisjärjestelmä rakennetaan. Se ei ole kysymys yksittäisistä ominaisuuksista, vaan se on kysymys prosessista. Ja sen takia me tullaan tähän yhteisöllisen viisauden teemaan, koska viisaushan ei ole mitään yksittäisten asioiden tietämistä, vaan se on prosessi kohti jotakin. Tuossa Hele sanoi hyvin, että me ollaan siinä haasteessa, että meidän on mietittävä uudestaan omia ajattelu- ja mielenmallejamme. Ja silloin me joudutaan myöskin niin kuin itse kyseenalaistamaan sitä, että onko se meidän maailmankuva ja ihmiskuva, jonka varassa me on totuttu toimimaan, niin vastaako se sitä todellisuutta, missä me eletään? Ja jos mennään siihen seuraavaan kuvaan, niin tavallaan se iso kysymys meille on se kysymys, että mikä on se maailma, jossa me nyt eletään? Ja tämä on tärkeä kysymys sen takia, kun me puhutaan osaamisesta ja oppimisesta. Että oppiminen on aina vuorovaikutuksellista. Se tapahtuu oppijan ja sen maailman välisessä vuorovaikutussuhteessa. Ja kysymys on siitä, että miten tavallaan niin kuin laadukas se suhde on. Ja kyllähän korona ja nyt Ukraina on aika voimakkaasti ravistellut sitä meidän käsitystä ja meidän näkemystä siitä, että millainen maailma on. Jos katsoo sitä seuraavaa kuvaa, niin me on luotu sellainen maailma, joka on aika verkottunut. Siellä on yhteyksiä tosi paljon. Kaikki on vähän niin kuin riippuvaista kaikesta. Jos me mietitään nyt Ukrainaa, jossa niin kuin sotatoimet, niihin kytkeytyvät pakotteet yhtäkkiä saa aikaan Afrikassa ruokakriisin. Ja kaikki tapahtuu 3 viikossa. Niin se vaan niin kuin kertoo siitä, että kun jotain asiaa muuttaa, niin silloin vaikutus kaikkeen muuhun. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että me ei etukäteen kyetä kovin hyvin tietämään, mitä tulee tapahtumaan. Ja sama asia liittyy tietysti meidän ympäristöön liittyviin haasteisiin, jos katsoo sitä seuraavaa kuvaa, jossa on vähän toisenlainen systeemi esillä, yhdenlainen kierrätyksen todellisuus myöskin. Tämä ei ole kuva todellakaan Suomesta, vaan maailmalta, mutta tavallaan niin kuin kuvaa sitä, että mitä se meidän maailmamme saa aikaiseksi, semmoisia asioita, joita me ei välttämättä niin kuin yksittäisinä ihmisinä koskaan haluttaisi syntyvän. Ja tästä me tullaan oikeastaan siihen kysymykseen, että toimitaanko me verkottuneen maailman mukaisesti. Otetaan se seuraava kuva, niin valitettavan usein huomaa kuitenkin, että jos mietitään yksittäisiä organisaatioita tai meitä yksittäisinä ihmisinä,
niin aika usein me siellä niin kuin 4 seinän sisällä rakennetaan niitä lineaarisia suunnitelmia ja budjetteja ja uskotaan, että jos ollaan nyt pisteessä A ja sitten suunnitellaan, että päädytään pisteeseen B, niin kaikki toimii hienosti. Mutta sitten kun me avataan se ovi sinne maailmaan, me nähdään, että se todellisuus ei ole sitä lineaarista ennakoitavaa suunnitelmallista. Ja sama asia tapahtuu seuraavassa kuvassa. Jos ajatellaan nyt vaikka, että toi elefantti on vaikka jonkin alueen elinvoimatyö tai pyrkimys uusien työpaikkojen synnyttämiseen. Ja meillä kaikilla, jotka on kytköksissä siihen haasteeseen, niin on joku asiantuntemus oman professiomme ja oman tehtävämme kautta, jolla me lähestytään sitä ilmiötä, sitä elefanttia. Haaste on se, että me nähdään siitä kokonaisuudesta sen oman perspektiivimme, asiantuntijuudemme kautta yksi osa, mutta samalla me tullaan osittain sokeiksi sille koko kokonaisuudelle. Ja tämä on oikeastaan se kysymys ja se kuva, joka kirkastaa sen, että miksi alueellista osaamisjärjestelmää ja osaamisen synnyttämistä pitää tehdä yhdessä. Jos me ei oteta niitä siteitä silmiltämme ja jos me ei ruveta keskustelemaan niiden toisten toimijoiden kanssa, jotka omista perspektiiveistään lähestyvät sitä samaa kysymystä, niin meillä on väärä kuva todellisuudesta. Kognitiotieteistä tulee jatkuvasti kovaa dataa siitä, että ihminen on parempi järkeilemään, luomaan uutta vuorovaikutuksessa toisten kanssa kuin yksin. Ja se on iso opetus meille, vaikka sanotaankin, että joukossa tyhmyys tiivistyy, niin kyllä varmasti joku voi olla sitä mieltä, että tällä hetkellä Venäjällä joukossa tyhmyys tiivistyy. Mutta silloin, kun se yhteisö oikeasti elää tilanteessa, jossa kaikilla on uskallus ja mahdollisuus samalla tavalla osallistua siihen yhteisen kehittämiseen ja ajatteluun, niin silloin se tilanne on toinen. Mennään seuraavaan kuvaan. Meillä on, kun on puhuttu oppimisesta, niin me on aika paljon keskitetty silloin siihen, että meillä on tavallaan niin kuin joku tai jotkut, jotka tietää, mitä toisten pitäisi osata. Ja sen kaltaista osaamista me tarvitaan tulevaisuudessakin. Lasten ja nuorten osalta se on hyvin olennaista, että me siirretään se kaikki osaaminen, mitä ihmiskunta on kyennyt synnyttämään seuraavalle sukupolvelle. Mutta me ollaan entistä useammin myöskin siinä tilanteessa, että me tarvitaan toisenlaista osaamista, joka syntyy silloin tämmöisen kehkeytyvän oppimisen prosessin kautta. Ja se on nimenomaan sen tyyppistä oppimista, jota tarvitaan semmoisessa verkottuvassa, nopeasti muuttuvassa, vaikeasti ennakoitavassa todellisuudessa. Koska silloin se, mitä pidetään hyvänä, muuttuu jatkuvasti ja kenelläkään ei voi olla tietoa siitä etukäteen, jolloin ainoa mahdollisuus on oppia siinä hetkessä yhdessä. Ja sitä kautta niin kuin kyetä olemaan samalla sävelkorkeudella, niin kuin soida samassa tahdissa sen ympäröivän yhteiskunnan kanssa. Ja sitten me mennään käytännössä siihen kysymykseen, että miten tämmöinen on sitten mahdollista
kun puhutaan esimerkiksi alueista tai puhutaan ylipäänsä niin kuin systeemeistä ja ekosysteemeistä. Ja nämä systeemithän toimii eri tasoilla. Voidaan puhua tavallaan niin kuin yksilön tasosta, organisaation tasosta, laajemman yhteisön tasosta tai sitten alueen tai kansakunnan tasosta. Ja mä itse asiassa teen parhaillaan työtä niin kuin globaalin osaamisjärjestelmän kanssa, eli sieltäkin löytyy yksi taso. Ne perusasiat, jotka näillä tasoilla kuitenkin tapahtuu, niin ne on hyvin samanlaisia. Niissä on erittäin paljon keskenään yhteistä. Ja niillä on myöskin se tärkeä piirre, että niiden ei pidä toimia pelkästään niin kuin omina ekosysteemeinään, esimerkiksi alueellisena osaamisen ekosysteeminä, vaan sen täytyy kytkeytyä myöskin osaksi laajempaa kansallista osaamissysteemiä. Ja tavallaan näiden systeemien täytyy kyetä myöskin luomaan välilleen tämmöinen oppimisen luuppi ja takaisinkytkennän luuppi, jossa pidetään huoli siitä, että kaikki tietää sen, että mihin suuntaan ollaan pyrkimässä ja kykenee tukemaan toinen toisiaan. Mennään seuraavaan kuvaan. Oikeastaan niin kuin se kysymys, joka tässä niin kuin nousee hyvin tärkeäksi, on käytännössä niin kuin se, että oppiminen voidaan nähdä myöskin tämmöisenä niin kuin hallintona, tapana saada aikaan muutosta. Se, miten oppiminen eroaa tämmöisenä niin kuin muutoksen tekemisen keinona, on se, että sitä ei voi kukaan tehdä toisen puolesta. Tavallisesti hallinto ajatellaan, että joku päättää toisen puolesta. Mutta silloin kun puhutaan oppimisesta, niin se edellyttää sitä, että kaikki ovat samalla tavalla mukana siinä oppimisprosessissa ja tapahtuu sitä sisäsyntyistä sitoutumista siihen jatkuvasti muuttuvaan tilanteeseen. Ja sitten me tullaan siihen viimeiseen kuvaan, joka on kysymys siitä, että mitkä on sitten tavallaan, mikä se prosessi on, joka tämmöisessä kehkeytyvän oppimisen tilanteessa tarvitaan. Me tarvitaan silloin sitä, että meidän täytyy ensinnäkin tulla yhteen. Täytyy tulla yhteen ja pyrkiä ymmärtämään sitä todellisuutta, jossa eletään, ja saada jotain tolkkua siitä. Meidän täytyy kyetä synnyttämään rakentavia dialogeja, jossa erilaiset perspektiivit voi törmäytyä, niin kuin Helena sanoi, ja silti erilaisia näkökulmia voidaan kunnioittaa. Ja sitten meidän täytyy kyetä tekemään se sillä tavalla, että kaikkien erilaista näkökulmaa, eri toimijoiden erilaista näkökulmaa kunnioitetaan siinä vuorovaikutuksessa. Ja oikeastaan niin kuin tässä alueella sitten me tullaan siihen haasteeseen, joka haastaa sen asiantuntijuuden. Asiantuntijuus on erittäin tärkeää, mutta asiantuntijuuteen joskus sisältyy se vaara, että uskoo, että asiantuntijuus antaa oikeat vastaukset. Kun me ollaan tekemisissä moninaisten, kiperien, viheliäisten ongelmien kanssa, niin ei niihin ole olemassa valmiita oikeita vastauksia, vaan ne vastaukset synnytetään yhdessä. Ne on uniikkeja, jotka on kiinni niissä toimijoissa, jotka sen vastauksen synnyttää. Ja silloin minun kokemuksen mukaan tämän tyyppisessä prosessissa arvokkain hetki on se, kun uskalletaan tunnustaa yhdessä, että ei meillä ole valmiita vastauksia. Sen jälkeen lähtee liikkeelle
semmoinen ajatusten ja innovaatioiden ja uuden ajattelun vyöry, naamiot tavallaan lasketaan ja silloin uskalletaan lähteä tunnustamaan se epävarmuus ja se antaa sen tilan ja mahdollisuuden uuden synnyttämiseen. Ja kaikki tämä edellyttää sitä tietysti, että me ymmärretään, että me toimitaan systeemissä. Kukaan ei ole sen ulkopuolella, ei yksikään toimija, vaan se, miten jokainen toimija toimii, vaikuttaa jälleen siihen kaikkeen muuhun. Ja se on avoin systeemi, kun puhutaan ihmisistä, ja sitä voi tarkastella silloin ainoastaan niin kuin kussakin kontekstissa. Ja sitten on se hetki, jolloin tämmöinen systeemi oppii. Ja se on se hetki, kun ollaan kokeiltu jotain, ollaan testattu jotain, ollaan niin kuin löydetty yhdessä jotain ja sitten ruvetaan miettimään sitä, että mitäs tässä nyt oikeasti tapahtuu. Mitä me on nyt niin kuin havaittu, mikä tämä prosessi on, mikä me on käyty läpi. Vähän niin kuin tavallaan tässä ollaan vähän niin kuin siinä hetkessä tämän Sitran prosessin osalta. Että ollaan vähän niin kuin miettimässä, että mitähän tässä nyt oikein on tullut tehtyä. Ja tämä on se kaikkein tärkein hetki sen oppimisen kannalta. Silloin sisäistetään se, mitä on tehty. Ja se mahdollistaa taas sen, että se yhteisöllisen viisauden etsimisen prosessi voi jatkua. Kiitoksia. Kiitos Olli-Pekka todella hienosta ja ajatuksia herättävästä alustuksesta. Ihan ehkä tämmöinen rautalankakysymys, joka varmaan itse asiassa sä sanoitkin tämän ehkä monta kertaa, mutta että sä puhuit siitä, että toimitaanko me, sä aloitit oikeastaan siitä, että toimitaanko me verkottuneessa maailman mukaisesti. Niin tavallaan jos siihen vielä loppuu yhteenvetoon, että tavallaan, että mitä sun mielestä nyt sitten, jos me ymmärrettäisiin, että me toimittaisiin tämmöisessä verkottuneessa maailmassa, niin mitä sun mielestä nyt pitäisi niin kuin ensimmäiseksi tavallaan osallistujien meidän kaikkien niin kuin lähteä toimimaan? Miten me voitaisiin niin kuin tämän päivän jälkeen niin ottaa joku pieni askel eteenpäin? No ehkä se kaikkein tärkein askel on se, että on nimenomaan niin kuin luopua siitä niin kuin liian yksilökeskeisestä lähestymistavasta ja ymmärtää se, että se arvokas syntyy siihen ihmisten välille. Se on se, jossa se arvo on, jota pitäisi tietoisesti pyrkiä lähteä rakentamaan. Ja se, että tullaan yhteen. Ja tavallaan kyetään synnyttämään niitä turvallisia tiloja, jossa kaikki uskaltaa riisua niitä omia asiantuntijoiden naamioitaan. Ja silti tavallaan niin kuin tuoda se oma osaamisensa siihen yhteiseen pöytään. Sitten on tietysti se, että jotta tämän tyyppinen turvallinen tila sen on mahdollista syntyä, niin usein tarvitaan joku fasilitaattori, talonmies, puutarhuri, kokoonkutsuja, millä nimellä häntä kutsutaankaan, mutta se on erittäin olennainen rooli, kun me puhutaan siitä ekosysteemistä, koska se mahdollistaa sen, että muut voi silloin luottaa siihen prosessiin, johon ovat lähteneet mukaan. Kiitos Olli-Pekka, kiitos todella upeasta alustuksesta.